your skin. Simona, wish I had known that what seems so strong has been and gone. I would call you up every Saturday night and when boss day. Mitäs nää kulkee? No jotain 5-5. Onks sun ajokortti? Night and when boss stay out till the morning light and we sang. Here we go again. Nyt vähän niinku samaa vauhtia. Mitä? Vähän niinku samaa vauhtia. Joo. Se on joku... Se on vanhittu. Ei oo alkuperäinen. Ei kun ostin coverilta. Ostin coverilta. Taitaa vähän liikaa tullut. Onko se mitä pitäis katsoa? Mä en tiedä, ne on vissiin 35 ja... Mitä se ois ehkä 13 bittiä menossa. Joo kyllä. Ajattelin näin. Laitahan kunnon oikein. Siis miksi? Semmonen mikä on... Tää ei varmaan mikä ei hyvä. Mutta kun se... Tiedätkö se risto, joka on se ylipäin? Niin se... Kyllä varmaan tiedät sen. Niin se on pysäyttänyt mut viime miitissä 2 kertaa, kun mentiin vahingossa 2 kertaa. Ja molemmilla sanoo, että äänet on ok, mitkä desibelit. Että kai se ois sanonut, jos ois pitänyt voida. En mä sitten tiedä. Joo.